tuntuu, että sä joudut kohta syömään sanasi. Mitä se tarkoittaa? Koska ihan tuota tekniikkaa. Sä et pärjää muulle! Muda! Ha, te luulitte päihittävänne minut. Hienoa työtä. Voit kuitenkin lopettaa jo. Lopputulos on selvä. Sensei. En odottaa tällaista lopputulosta, mutta veto on veto. Sensei! No Roope, onko sulla kenties viimeisiä toiveita ennen kuin pääset nauttimaan helvetin liekeistä? Itse asiassa, mulla on sulle tarjous, josta sä et voi kieltäytyä. Kerro lisää. 3 kuukautta. Anna heille 3 kuukautta aikaa vahvistua. Sen jälkeen pidä turnauksen. Ja mitähän minä siitä hyödyn? Jos voitat, saat sen, mistä olet aina haaveillut. Maailman herruuden. Sensei, mitä ihmettä sä höpiset? Odota, mä kyllä tuun pelastamaan sut. Hiljaa, typerys! Etkä sä ymmärrä? Teillä ei nyt on mitään mahdollisuuksia. Te ette edes 2 pärjännyt tolle kätyrille. Mitä te voitte edes kuvitella voittavanne kauemmin? Älä syytä tästä itseäsi. Minä tulin tänne omasta tahdostani, vaikka minua yritettiinkin estää. Mitä olet tekemässä? Menen auttamaan Pertsaa. Se on sensein velvollisuus. Vaikka oletkin vahvistunut, et pärjäs kaualle, sun ilmatuu paikalle. Saatat jopa Kuolla. Katselin eilen taivaalle ja näin Otavan. Ja sen vieressä kiilui 6 tähti. Kuolemantähti. Aivan. Minulla ei ole paljon aikaa enää jäljellä. Ja jos kuolen auttamatta Pertsaa silloin, kun hän minua eniten tarvitsee, en vois kuolla rauhassa. Kiintoisaa. Hyväksyn haasteesi. Jos tosiaan aiot luottaa koko maailman kohtalon näiden surkimusten käsiin. Turnauksesta tulee varmasti mielenkiintoinen. Mutta nyt aikasi on päättynyt. Ei, lopeta! Pertsa, älä viitsi! Sain elää hyvän elämän ja jakaa sen hyvien ystävieni kanssa. Taivas itkee lähtöäni. Aikani on tullut. Se aika, minkä vietin kanssasi, oli elämäni parasta aikaa. Kiitos. Sensei! Hitto! Kuunnelkaa nyt tarkkaan muut. 3 kuukauden kuluttua tulette tänne, samaan paikkaan, turnausta varten. Silloin teidän ei tarvitse huolehtia sotilaista eikä suojakentistä. Ja turnauksen tarkemmat tiedot saatte kuulla silloin. Tosiaan, on aika siivota roskat. Mutta kalma sama. Edward komentajat edelleen sisällä. Ei sillä ole väliä. On varmaa, että Edwardin kloonet ovat hyödyttäneet. Ja mikä se toinen moukka on hävinnyt, ei hänestäkään ole hyötyä. Aivan. Nyt kun olen löytänyt uusia sotureita joukkoihin, en tarvitse heidän kaltaisiaan surkemuksia. Kuinka ne jakselee? Ovat aika huonossa kunnossa, mutta mitä vakavaa kuitenkaan saa. Tommisen se käsitellä näin, jos joku meistä kuolee tällä matkalla. Oi! Pertsa, sanot sanoa vielä jotakin, nyt olisi aika.
Mets. Sensei, kiitos kaikesta. En tule pettämään luottamustasi. Näyttää siltä, että saatte tehtävän suoritettua. Hyvä. Eiköhän nyt mennä Miksi sä pääsit Roopen tulemaan tuonne? Jos olisit estänyt sitä, se ei olisi nyt kuollut. Luuletko, että mä yrittänyt? Häh? Eiköhän me muutkin mennä. Juhanilla on mitä luultavammin ruoka jo valmiina. Ja olen valmiit tehdä sidetarpeita ja muuta vastaavaa. Kiva nähdä sua taas. Älä edes aloita. Mä en tuu viipymään täällä kauan. Syö ja lepään itteni kuntoon ja lähden. Minne? Kalmahan tuhosi piilopaikkaansa. Eikä sullakaan varmaan mitään hajua, niin se on seuraavaksi menossa. Kyllä mä sen löydän. Mä en luovuta ennen kuin mun kostoni on valmis. Sä et oo muuttunut lainkaan. Mihinkäs Victoria on mennyt? Mä lähden tuu perään. Mihin se vietävä oikein meni? Terveellä soi. Jaa. No mitäs te nyt meinaatte tehdä, kun tämä homma on ohi? Tää on vasta alussa. Häh? Ennen kuolemaansa Roope teki Klangon kanssa sopimuksen. Itse asiassa, mulla on sulle tarjous, josta sä et voi kieltäytyä. Kerro lisää. 3 kuukautta. Anna heille 3 kuukautta aikaa vahvistua. Sen jälkeen pidä turnauksen. Ja mitähän minä siitä hyödyn? Jos voitat, saat sen, mistä olet aina haaveillut. Maailman herruun. Eli meidän pitää aloittaa treenaaminen pikimiten. Totta. Hei! Eikö tästä kattauksesta selvästi puuttuu jotain, hä? Tarkoitatko sitä? No totta kai just sitä, mitäs muutakaan. Jos te haluatte säilyttää ruokahalunne, niin älkää missään nimessä katsoko Juken suuntaan vähän aikaa. Miksi? No, Jukella on semmonen vähän autotapa syömisen kanssa. No Jukka, en Juke. Eikä siinä ole mun mielestä mitään outoa. Nyt se alkaa. Mitä hittoa se oikein puuhaa? Varmasti jotain erittäin kauheata, jos sensekin meni noin vakavaksi. Mä haluan tietää, mitä se oikein tekee, mutta mä haluan syödä vielä tänään. Etkö sä Sami viittis kulkella? Älä puhu paskaa. Mä haluan jättää ruokahallani nyt. Mun vatsani on tyhjempi kuin mun lompakko, ja sen tyhjemmäksi ei voi mennä. Ville? Ei käy. Pertsa? En suostu. No kai se on sitten pakko. Mitä helvettiä toi on? Majoneesi. No. Mitä se oli? Ettekö te muka kuulu? Ei. Se hullu laittaa majoneesia riisinsä päälle. Ei voi olla. Ei kukaan voi syödä sellaista. Uskokaa pois. On eräs toinenkin, joka on syönyt tuota. Kuka? Legendaarinen samurai Ichi.
Silloin? Hänen miekan käsittelytaitonsa olivat vertaansa vailla, mutta majoneesi oli hänen intohimonsa. Mitä sä tarkoitat? Kahviin, jäätelöön, riisiin tai suoraan tuulista. Hän soi majoneesia missä vain, milloin vain, miten vain. Sairas jätkä. Ja hänen mukaansa on nimetty Jukan syömä ruoka. Easy Special. Kiitos. Juke! Mä oon Jukka, en Juke. Eikä mulla oo sulle mitään puhuttaa. Mihin se Juke on mennyt? Se lähti vuoristoon päin. Ai no, mä taidan kanssa sit mennä sinne päin, jos sais jonkunlaista keskustelua sen kanssa aikaiseksi. Ei, et voi mennä. Häh? Et ainakaan ennen kuin olen kertonut Jukan menneisyyden.